Cousin. Cousin nyt käytetään mailaa huolella ja Brandon Cousin pysähtyy ja se tietää 2 minuuttista. Kyllä mä olin havaitsemana tämän parin ekan minuutin aikana Jokerilta taas vähän tätä toisen enää huolimatonta pelaamista. Sitten Iron Mike Keenan pistelee jäätä poskeensa. Matti Zuulinpää, Topi Aakola. Aakola laukaa kiekon pönttöön! Ehkä kun Jaakola on enemmän tämmönen tai hyvä yleispuolustaja ylivoima, niin sit kun saat kiekon viivaan, katonkotila ampuu, jos on, niin anna palaa. Et hyvä veto Jaakolalta. Niin kuin nähty, että kyllä Magni sieltä on joku pelaa nopeasti se linja. Sitten kun se linja tulee, niin se pitää käyttää. Larsen. Jensen. Jensen laukaa 2-0 ja Matti Zuulinpää mies, joka tällä kerralla härnää Vasili Kozetskinia. Nyt Zuulinpää tehdään loistava maski, että menee ehkä vähän maalivahdin piikkiin kyllä. Pienestä kulmasta viivasta tulee veto. Mutta siellä on loistava maski ja Zuulinpää pitkään siellä. Ja loistava veto Jenseniltä, että kuitenkin maalivahdit, kun siinä on maski, ne menee niin herkästi jäihin. Vaikka iso veskari luottaa siihen, että sitten ampuu ylös. Itse asiassa Verdovski opetti mulle joskus aikoinaan, että viivasta ampuu aina ylös. Että hän oli ampunut joskus jäitä viivasta, niin ei ollut saanut edes syöttöpistettä, kun tullut pari ohjurin välistä ja kun laittanut reboundista. Sen jälkeen sanoi, että hän ampuu aina yläkulmiin. Sano hyökkäät, mitä sanoo. Timkin. Huhtala katkaisee. Huhtala pääsee vielä levittämään. Brandon Cousin pääsee haastamaan Jaroslav Havarovia. Cousin, jarru kiinni, odottaa toista aaltoa. Toinen aalto tulee ja Kola laittaa liipun sisään. Tämä on kuin karuselli karkkipäivänä. Hyvä veto, hyvä hyökkäys. Hyvin Cousini katto sen, pysäytti viivan jälkeen, katto missä tulee mukaan. Ja ennen kaikkea sieltä tuli loistavasti mukaan. Vähän huolimatonta merkkausta, mutta kyllä tämä nyt auttamatta menee vaan maalivahdin piikkiin. Ei tämä toinen erä tällä kohtaa näytä kovinkaan huonolta. No ei, se oli se 2 minuuttia vaan. Että nyt tässä on hyvin mennyt, nythän tämä näyttää tosi hyvältä. Nyt pitää pelata, nyt ei voi laittaa vaihdetta silmään ja peruutella, että turvataan johtoa. Ei lähdetä selviytymään, että kyllä se pitää vaan uskaltaa. Lee kiertää laukaukselle, Kuti lähtee, Kasso pudottaa kiekon, osaa lyömään sumpun ja sinne se kiekko menee. 3-1 Vladislav Galevnik maalin edustalta, 26 sekuntia kolmannen erän alusta. Joo, että siinä oli nyt semmonen tahtomaali, että Kosala tulee sinne huitoon kuin heinämies. Kiekko pomppii lopulta Galevnikille. Ja Galevnikin tuikkaus vie kiekko Jokerin nuottaan. Joo, ja kolmas pelaaja, joka sen sisältä tuli ja tökkäsi, että kyllä se vielä pitäisi sitten blokata pois jo tuossa vaiheessa. Mosjakin valuu Jokerin alueelle, me pyörähtää ympäri, pelaa Kovaarille. Hyvä taklaus Virtaselta, Zaripov kääntää, Mosjakin kaventaa, voi herran jestas kun se tulee nopeasti. Siinä mennään vielä ihmetellessä tuota Virtasen taklausta, kun Sergei Mosjakin napauttaa Dani Zaripovin yhden kosketuksen syötön sisään ja 3-2. Nämä tapahtuu niin nopeasti ja niin nopeita nuo syötöt, että yhdellä kosketuksen rännistä kääntää noita syöttöjä, niin se on semmoista taitoa, että siinä pitää olla koko ajan läsnä. Zaripov, Mosjakin. Kovar blokkaa nyt Jensen ja pois. Karmea pommi lähtee Mosjakinilta. Joo, ja lähtee tarkasti ja suoraan syötöstä. Kapanen, hyvä passi Uutalalle ja tämä uittaa lipun sisään! Tommi Uutala laittaa eron jälleen 2 maaliin ja onnistuu tärkeässä hetkessä. No, tähän voidaan tuoda se klassikko, että iso maali. Kyllä, ja siinä on sellainen älykompuutteri Kapanen jälleen tekemässä tätä hommaa. On, hyvin kääntää siinä viime hetkellä vielä, että itse jo mietin, että ammun nyt sitä pankin jaloista, mutta ei Kozetskinen kuitenkaan ihan skarppina ollut tässäkään maalissa, että ei kerinyt ihan liikkuu mukaan kyllä tuohon, että olisi mun mielestä ollut kyllä otettavissa. Ei se, että hyvä viimeistely Huhtalalta, erittäin hieno syöttö Kapaselta on hyvä kiekon riistaa siitä lähtöhyökkäykseen. Ohtamaa. Kulmassa viimeiset sekunnit ja 60 minuuttia täyteen. Helsingin Jokerit tulee operaatio kasvojen pesuun ja pesee naamansa. Pesee ja hyvällä ilmeellä peseekin, että alusta lähtien näki, että joukkue on valmis, on keskittynyt ja pelasi hyvän peli. Kun nyt täytyy muistaa, että kun mun mielestä vastustajakin pelasi erinomaisen pelin.